vitsi, meidän pitää leikkaa tätä. Ei se napanuora näkyy siellä. Niin. Napanuori. Se saattaa olla, että se on kuollut. Mitä? Nyt tultiin saunasta, niin täällä alkaa syntyä koiravauvoja. Hyvä Mia. Hyvä Silli, hyvä tyttö, hyvä. Niin. Mä yritin koskea sen mahaan ja mä tunnin, että se painoi. Mä ihmettelin, mä ruin avaa sen jalkakohtaa, kun mä haistin jotain, ja sitten se vauva tuli sieltä. Onko se tullut ulos jo? On ensimmäinen. Joo. Eka tuli. Nyt Onko se elosa? Sieltä se pullat tuhlattaa, tulee pikkuhiljaa. aika yllätys oli. Niin. Näyttää siitä, että Ralle ja ainoastaan nähdä sen vauva. Mun kanssa tuu hammas enää niin paljon. Sä puhuit yhtäkkiä pari. Nyt se putsaa sitä jo. Saa nähdä kuinka monta niitä oikeasti tulee se. Tämä tuli ihan oikeasti isona yllätyksenä meille. Me tultiin saunasta. Tänään Silli oli vähän semmonen erikoinen ja levoton. Mutta meisin kaatua. Oh my god, sitä näkyy se vitsi, meidän pitää leikkaa tätä. Niin se napanuora näkyy siellä. Niin. Napanuori. Nyt se leikkaa sen poikki. Se kynsi. Tuolla näkyy paremmin. I don't know. Nyt se nuholee sitä. Mikä tää koiran nimi olisi? Singha. Kun tulee toinen. Toinen tulee! Sille sä oot ahkera. Sä oot vielä ahkera, kun sä et huuda äiti. Onks ne elossa, jos ne liiku? Oh my god, se tulee verta. Oh my god. Mä en halua kotoa. Ja kun nyt se vuosi tuli ulos sieltä kokonaan vai? Sillä se osaa purra sen napanuora itse. Yeah, I think it's dead. Never know, but it can be. Se saattaa olla, että se on kuollut. Mitä? Sille, äiti katoo. Kun se ei ainakaan liiku mihinkä. Mä olin lukemassa ohjeita tuolta. Ja nyt alkoi toisen synnytys. Oi voi, tää ensimmäinen oli oikeasti kuollut. Ja 15 ja 20 minuutin väliin. Jos se siinä. do you feel any Okei, nyt pulse pitää or pikkusen anything? katsoa pois. Toinen tää kamala. It wake up. Se heräs! Or was it your handshake? Oi voi. No, nyt on toisen synnytys. And they say about under 30 minutes normal. Start to come more. Se liikkuu! Toi toinen liikkuu! Että yksi on elossa. Oi voi. Ai tää nyt toinen liikkuu. Toinen, niin, hyvä Silli. Mia, se toinen liikkuu. Niin, hei mamma, toinen liikus, Mia. Siellä on valkoista karvaa. Oi, kato Tässä on sukki auki vähän. Se on Netsu! Eikö siis odota, sori. Joo, se jalka liikkuu. Se on Rolle. Liikkuu sekin. Rolle Silli. Wait, that move also. No, it's my hand shake. Oh. No niin. Siihen tuli Sillivauvan ääniä. Tää on Leo. Leo, niin. You see, he put he warm in there. Yeah. Hyvä Silli. Siinä on Rolle Hyvä. Silli. Leo on tullut maailmaan ja katsotaan mikä täältä tulee sitten. Nyt lähti kolmas. Kolmas. Toi kai ei vauva liiku. tulee. Joo. Joo, mutta se taitaa olla kuollut kanssa. Joo. Ei kyllä sen liikku suu äsken vähän. Onko se? Joo, se elää. You are alive. Thank God. Aika likainen vauva. Joo, se elää. Ciao, Tsebe. Aika pahan näköinen toi, kun se syö ton. Siellä sun vauva Tsebe. Welcome to the our world. Tuo ääni kuulostaa ihan kissavauvalla. Se on eri värinen. Se on vaalearuske. Ui, Silli, Älä jätä niitä. se tänne. Tuolla kastaa. need to maybe find a place there. Kolme vauvaa. Silli, tänne. Siinä I need to change in there. otetaan se ihme peitto tuolta pois ja vaihdetaan. I look babies. Silli, mennään tonne. Yksi tänne. Niin no, vauvat tosi. Odota Silli, odota. Silli, odota. Vauva tulee. Joo, odota. Silli. Silli, sä sun vauva, niin. Niin.
Ensimmäinen. Se siirtää sitä tolla. Se siirtää. Vau, Se toinen, Silli. se siirtää. Silli. Ei. Ei, Silli, älä. I think he tried to move them a little, Se yrittää but he bite. vaihtaa. I think he don't bite them very hard. No nyt on tullut 2 terveä tai elosa ja 1 kuolleena. Eikö se olekin aika jännä? Tycker det vinkuu niin. Yöllä. Vai se ääni oli paha. Nyt täytyy olla varovainen, katso, ettei ne jää sit Sillin alle, kun se nukkuu. Silli, lauhassa, Silli. Nyt on oppinut tajua, mitä tapahtuu. Niin. Tosi pieni, se on niinku tän kynän mittainen. Se on tosi surullinen, eikö se ole? Se näyttää ihan kuin se vaan nukkuisi. Mulle lähti perjantaina paikka hampaasta ja ei se vaivannut siinä sitten. Ja sitten eilen se rupesi vaivaamaan ja mä fiksun hain semmoisen hampaanpaikkaussetin apteekista. Pistin sen siihen, mistä se lähti se paikka pois ja sen jälkeen tää on mennyt ihan älyttömäksi tää kipu. Ja on kyllä ollut sillä ikimuistoinen synnytyspäivääkin, kun harmi kuulla 1 on kuollut, mutta ei sille voi mitään. Semmoista ne sitten on. Ja tästä on tulossa pitkä yö vielä. Kello on nyt 11 tällä hetkellä. Me ollaan siirrytty tuohon lattialle. Mulla ja sulla on niinku sama katastrofi. Mun hammassa. Niin, Miankin sattuu hammas, kun Mialla heiluu on 1 maitohammas. 2 on nyt elossa ja Ja 1 teki superkiinni. 1 ainakin tuntuu masussa vielä. Toivotaan, että saadaan sekin vielä tästä onnellisesti maailmaan. Tän nyt tätä yhtä käy sääliksi, kun se nukkuu täällä. Voi. Siihen se jää ikuisesti muistoihin. Onneksi olkoon Rollelle. Niin onneksi olkoon Rollelle vaan. Taas syntyy 3. elossa oleva vauva. Justiin sai vähän Sillin maitoa antamaan. Toi näyttää ihan... Okei, mun pitää pikkusen peittää tän nenän, kun täällä haisee. 2 juo maitoa ja On. Katsotaan, onks ne. Toivotaan, että se on. Aina kun mä menen katsotaan vierestä. En mä tiedä. Ei. Hyvä. Oh my god. is it dead? I see him move on mouth. Oh. Tiedätkö, että iskä ei haista mitään? Sulla täytyy olla se kipeä. Se. Täällä haisi ihan kuin roska. Vaikka. Semmoinen, missä on verta vai semmoinen kala. Sinne se pyörähti. Tai ainakin... Kyllä sen... Joo, nyt se ekat äänet päästi. Toinen kokonaan. Silli kattaa. Nyt se ekat äänet päästi, tää mikä syntyi. Ja tää on semmoiselle dinosauru. Se näyttää joku dinosauruvaunu. No tuolla on se vitsi naru vielä jäänyt. Sinne se jäi. Siinä se jäi se naru kiinni. Silli putsaa sen siitä kyllä vähemmästä. Kello on 2 aamuyöllä. Yeah. Ja meillä on yhteensä 5 elävää pentua. Viimeinen oli tosi iso, kun sieltä syntyi. Tomorrow we need to look how many kilos they are. Very cute movie with the... Oi. Aika kiva. Do you know Mia will be very happy in the morning have a 5 because it have a 3 when he go to sleep. Mia on täällä myös yövartiossa. Nukkumassa täällä. Alakerrassa. Perä meni huoneeseen. Nähdään aamulla. Hyvää huomenta. Hyviä uutisia. Yö on mennyt hyvin. Meillä on 5 koiranpentua. 6, mutta 5 selviytyi. Silli on tuolla niitten kanssa on tuolla vähän piilossa noin pimeässä. Niin, hyvä Silli. Hyvä tyttö. Niin. And he keep them warm.
Sille ei oikein kovin mielellään anna niin kuin juoda rintaa, mutta täällä on meidän huoltojoukkueen öinen majapaikka. Mialla heiluu hammas, on kipeä. Mulla oli ihan älyttömän kipeä hammas. Nyt se on tosi paljon parempi. Tosin täällä ei ole yhtään oikeastaan tuntoa. Ja mä oon viettänyt yön tuolissa ja nyt mä lähden viemään Miaa kouluun ja sit palataan tänne dokutoimaan tätä meidän ensimmäistä koirasynnytystä. Eikö se ole ollutkin kiva päivä? Tai kiva kun on syntynyt? On se oikein outoa, että jos on pikkusen kipeä, äiti ei pääse sinne Suomi-kouluun. Äiti on nyt jää kotiniskan kanssa. Patsis jäi sinne kotiin koirien kanssa. Muksut on tosiaan koulussa ja meikäläinen menee nyt hammaslääkäriin sitten hampaan takia. Toivotaan, että pystytään hammas säilyttämään, mutta vähän huonolta näyttää. Nähdään hammaslääkärin jälkeen. Hammaslääkärireissu kulkaisi takana, aikaa meni 40 minuuttia. Hammas ehkä säilyy, ei otettu pois. Aivan ykkösluokan palvelu julkisessa terveyskeskuksessa. Mä oon ollut näihin aina tosi tyytyväinen. Nyt haetaan Mia ja sitten mennään kotiin katsoa Sillin Family. Mä näytän kohta tuosta Niin, näytkö tuo? Onko hyvin korjattu? Onko? Oh. Kiva juttu. Näyttää ihan siltä, että sinne ei tapahtunut mitään, vai siellä on vain punaista jäänyt. No niin. Sitten lähdetään kattoo Sillin vauvoja. Let's go! Let's go! On very small, it's a true. Isi kattoo vähän Silli, kato. Outside. Oho. Maybe eat all. One somewhere. Niin. Ei Isi koske mihin Silli. Äiti ei. Niin. Äiti ei koske Sylkkä. Yritettiin ottaa vähän näytille yhtä siitä, niin ei Silli tykännyt ideasta. Toi on iso toi. Oi, varovasti. Oi. No. No he go over here very much. Many times he walk like it. That's why I have to look. No one under in the, Äiti do walk. under her leg. Kato Silli. Niin, nyt on niiden vuoro juoda vähän maituliinia. Äiti valkoinen. This is a second. Ja okei. Jag tar med DNA-test hos farsan. Det går in i kod. Yeah. Kalle. Rolle menee oikeesti, eli mun mamman koira menee oikeesti koiraoikeuteen kyllä tästä. Mä lähden nyt ostaa kuulkaa niille tuttipulloa. Ja äidin korvikemaitoa vai mitä onkaan. Mennään käymään Prismassa. Mitä kimitumi. Se oli semmosa purkissa, mä näin semmosen. Kissat tykkää tästä. Jaa. Täällä Mia. Kyllä se haisee ihan kakaalle. Siinä on jotain eri ruokia. Ne on kisujuttuja. Mun äiti ei sanonut ruokaa. Vai sanoiko se? Ei kato, kun se on se maito. Niin, onpas vähän dam bam. Täällä. Siinä. Arvo mitä tässä lukee. Papi Milk. Joo. Pentujuoma. Pentumaito. Sitten haetaan tuttipullo. Mistä ihmiset väistä? Mä seuraan sua. Mä oon ihan Nyt niitä toi meitä tänne kauppaan ostaa tuttipulloa. Ei taida löytyä niin pientä tuttipulloa nyt kyllä täältä. Mä luulen, että meidän täytyy sillä slingillä mennä vaan. Mikä se on? Se on ne lääkeruiskut. Okay. Mut jos me ostaa niitä märkiä papereita sitten. Mikä se on hyvä? Otetaan vielä halvempi, kun toi on vitsi kallis. Niin. Kauppareissut suoritettu. Hyvin meni. Vähän maitoa pennuille ja pyyhintäpaperia. Nyt lähdetään kotiin ruokkimaan niitä. Oho. Mun pyörä on kuivu. Nyt en mitään villiä te teette. Nyt se on taas ihan liekeis. Mitä? Mä yritän tehdä pesään tonne reikään. Mä en tiedä, että tuolle ei pääse. Mitä mun pyörälle? Ui. Sun pyörä on kaatunut. You found slingin! Älä huuda liian luja. Koira pelästyy. En mä näe mitään. Mä oon blind.
Ui, niin. Sillä ei millään malttais käydä pissalla, kun vauvat jäi sinne. Niin. Käydään pikaiseen pissalla ja sitten käydään kakkalla vielä. Niin. Ikinä nähnyt, että se käyttäytyy tietysti näin. Tietysti ei ikinä ne ollut kyllä raskaanakaan. Tuu sille käydään kakkalla vähän. Kova on vauhti päällä. Ei uskoa, se 6 vauvaa on tullut maailmaan. Kova kiire oli antaa takas maitoa. Voi. Veikkiet. Pennut on nyt parin päivän ikäisiä ja mulle on langennut koirien vahti vuoro. Käydäänpä katsomassa täällä meidän pentujen pesässä. Tää on ollut aika jännää meille. Ei me olla tämmöstä ikinä tehty. Ja tääkin on taas internetin oppailla käytännössä onnistuttu suorittaa. Pimi on nukkunut tässä jo muutaman yön. No 2 yötä, koska nämä on 3. päivää nyt tänään pennut. Painoa on ruvettu pikkuhiljaa tarkkailemaan. Otetaan tänä päivällä video siitä punnituksesta ja sitten meillä on edessä hautajaiset. Se onkin ikävämpi juttu. Ei sillä ole yhtään kaivannut sitä uutta pentua, mutta sille vähän muriseekin, kun se pelkää, että kosketaan vapuihin. Ei mitään hätää sille. Ihan hienosti mennään. Sille on ollut tosi hyvä. Siellä ne on tuolla mahojen alla ja lämpimässä näin. Ne tos möyryy sitten keskellä. Yksi on joutunut tuonne taakse, niin etsii sieltä tissiä. Se on iso ja hurji. Meillä on noi portit tosta pidetty kiinni, ettei ne pääse sieltä sitten haahuilemaan mihinkään. Elikkä tämä. Ettei kävisi niin, että joku niistä pennuista olisi täällä eksyksään ja vaikka istuttais päällä. Mutta aika hyvin niiden kanssa pärjää, kun niitä antaa olla omissa oloissaan vaan, että melkein paremmin menee niin nyt. Jatketaan, kun on taas sen aihetta. Sitten kaffetauko. Kahvethan me luonnollisesti juodaan Peeveli ja Pidinan mukista. Näitä saa sieltä kaupasta edelleenkin kyllä, että sieltä vaan oma tilailema. Ikäviä uutisia. Mä söin ja sitten mä menin katsomaan, että onko pennulla kaikki hyvin, niin yksi niistä oli kuollut. Se on jo toinen. Nämä on niin kauhean pieniä. Tämä. Ei se saanut riittävästi ravintoa sit vaan. Toivotaan nyt, että noin loput sitten selviää. Nyt meillä on 2 hautajaiset sitten tiedossa. Tosi ikävää, mä oon yksin täällä vielä nyt. Ikävä, kun lapset Miakin on luokkaretkellä tämän päivän. Mä laitan hänet tänne. Nyt heitän 2 siellä. Mä vähän arvasin tää, että menee huonoon suuntaan kyllä, kun se oli niin kauhean pieni ja sitten luin, että 20% yleensä näistä menehtyykin. No, toivotaan, että loppujen kanssa pärjätään. Ikävä juttu, tosi ikävä juttu. Silli selvästi aistii, kun tää haistui tosta noin. Niin, valitettavasti me joudutaan ne viemään nyt hautaa sille. Ne menee sinne nukkumaan. Nuku se siinä. Tässä näytti nyt tosi söpöä. Kato. No on ihan tommoseksi jäykäksi mennyt jo. Tääkin on tosi kylmä nyt. Tosi surullista. Mutta ei auta, nyt täytyy viedä ne maahan ja meidän täytyy tehdä sinne kunnon risti vielä. Se kun hauta joku päivä, kun on saatu tää ohitte, tai 2 kappaletta. Mihin te haluatte, että ne haudataan? Sinne missä ruohonleikkureja on. Joka puolella kato leikkaa, mutta me tehdään tietysti kuoppa sille. Kai se varmaan. Ei varmaan keinu alle, kun sinne vähän pompitaan sit koko ajan. Täytyisikö laittaa tonne puun alle? Tuossa on toi. Trampa. Vai tohon toisen puun koivun taakse? Siinä se olisi vähän rauhallinen paikka ainakin. Ois. Tai sitten johonkin tonne kiveen lähelle tai joku semmonen. Joo, me mennään nyt tosiaan hautaamaan sitten nää 2. Siinä he on. 2 pientä. Tosi ikävä juttu. Toinen ei ollut elossa yhtään. Toinen oli
1 vuorokauden. Kato, mä ajattelin, että jos me laitetaan tämän laatikon kanssa, se olisi niiden arkku vähän. No. Jätäks mä ton paperin? Jätä vaan. Noin. Sä rukoilet jo vai? Millaisen rukouksen sä luettaa sille? Koirarukous vai? Tää on viimeinen kerta, kun ne nyt nähdään sitten. Toi näyttääkö ei syönyt niin paljon. Niin on syödäkään. Ei ne oo syönyt, ne jäi niin pieneksi ja sit niille kävi näin. Joku muissa sinne. No sä voit laittaa sinne semmosen kukkasenkin, jos sä haluat. Noin. Mä täytän nyt kuopa. Pistää vähän varovasti lähdette päälle, ettei niitä satu. Miten ne voi sattua, jos ne on kuollut? No, en mä tiedä, mut eikö se aina kivempi olla, että laitettais vähän sellainen nätisti. Näyttää siltä, että ruohat tulee myös sinne. Ja täytyy tähän sitten nyt laittaa keppi reunalle. Tiedetään, mistä se löytyy sitten ja että siitä ei kaiveta sit turhaa enää. Me voitais tehdä tähän joku semmonen pieni kiva muistomerkki niille. Mitäs me lyödään tähän pystyyn? Niin sä pistä kukat siihen. Jos mä pistän lapion tähän pystyyn nyt. Joo, niin siitä. Ja sitten tehdään risti siihen huomenna. Joo. Tera osaa tehdä sen kyllä meillä. Mä en tarvitse kuin 2 puupalaa. Ja sitten siihen keksitään niiden nimet. No, siinä on niiden lepoisia nyt. Tähän täytyy tuoda sitten niiden kuolinpäivänä aina pienet kukkaset. Last night I think I did go little more easy. Viime yö meni vähän tosiaan rauhallisemmin, kun tajuttiin hommata tuonne alle lämpömatto, niin niillä on ollut lämpimämpi sitten viettääkin yö. Kokeillaan että joskus on pienemmän paino olisi vähän lähtenyt nousuun. Sille look very cool. Oh no, is it better? 1 grammaa. Mut täällä näyttää nytte. Mä otan silliä ja mä käyttää sitä ulkona vähän. Näin helppoa kuin tämä olisi aina. Niin. Mut kyllä tää alkaa vähän paremmin mennä tää koira isi ja äitinä olo, että Pimi on pitänyt älyttömän hyvää huolta niistä. Aina hyvä merkki, että kun se pieni on taas pärjännyt 1 päivän enemmän. Ehkä se pärjää vielä kohta sitten. Tai jää toiveita, että se pysyy hengissä. Meillä on siellä se 1 korsto, mikä syö kaiken. Tai tyttöhän se on, mutta oikein ahmatti. Sille ei oikein ruokaa tuossa maittanut, mutta nyt juusto näyttää maistua. Se on se suurta herkkua muutenkin. Hitto mikä veliveto. Noin kovaa äitin vaisto. Äkkiä juo vauva kasa ja lämmittää. Very fast here doing that. Mä juustoa ja omia raksuja ja sitten on tolle pikkuselle annetaan itse tosta maitoa vielä lisää. Sitä koiran semmoista omaa ekstra maitoa, mikä on hyvä, että vähän ruoka maistuu sillillekin. Sinne vähän lisää ravintoa. Oh, he like it. Meikäläinen antaa tässä tai koittaa valmistella tolle pikkuselle vähän maitoa. Ei tahdo sekoittua oikein tonne toi jauhe. 2 tunnin välein ollaan kokeiltu antaa. Yöllä ei ihan nyt siinä pysytty, mutta päivällä se on kai sit mennyt ihan hyvin. Voi sille ei saa laittaa pikkusta pois. Taas on työntänyt ton pienen tonne sivulle. Sili, näytä. Mä en tiedä mikä näistä on pieni enää. Mun tuo söpö tuohon, kun se nukkuu tuo reunassa noin.
Siihen ne 3 on tolla. Miten ihmeessä ne pystyy siihen syömään? Kun sä runttaat ne sili tolla. Tämä mä otan täältä. Odota. Silli. Ei. Silli ei. Ei. Silli. Silli pois. Jumalauta, Silli loppu. On ollut sillä erilainen viikko kyllä, kun on joutunut noita koiria katsomaan ja niitä koiravauvojen kanssa sitten olemaan. Tämähän on meille ihan uutta ollut ja sitten kun ei tahdo oikein saada Silliä rauhoittumaan, että Silli on kovin tommonen omistavainen, niin on sillä isot haasteet kyllä ollut vielä. Mutta parempaan suuntaan tämä alkaa menemään ja Sillikin vähän rauhoittumaan. Mutta tarkkaillaan ja video tulee sitten sitä mukaan, että mitä tapahtumia näiden kanssa sitten tuleekin olemaan, että hiukan erilaista videoa meidän kanavalla taas jälleen kerran. Siitähän on ihan kivaa varmasti monelle, kun täällä vaihtuu aika paljon ne aiheet. Että välillä voidaan olla toisella puolella maapallon lämpimässä ja sitten tullaan tänne Suomeen kiukuttelemaan ja sitten syntyykin tämmöisiä pikkusulosia palleroita. Hyvää syntymäpäivää Silli, hermoille käyt koska oot villi. Voi Peevelin Silli, mikset voi olla normaali. Hyvää syntymäpäivää silti, kyllä me susta silti tykätään Polkupyöriä et sä jättä rauhaan, rosvoa ja poliisia aina muistot pauhaa mut. Hemmetti Silli, sä oma varjoasikin pelkäät, silti kaikille annat sä selkään. Kulmien kauhu kuningas Silli. Hyvää syntymäpäivää Silli, hermoille käyt koska